Mä oon ollut metsän omistaja ja metsähoitoyhdistyksen jäsen nyt 4 vuotta. Metsässä tommonen aika ei näy vielä millään tavalla, mutta ite oon oppinut kyllä tosi paljon erilaisia asioita sieltä. Tää mun koira on tässä metsässä oikeastaan kasvanut, koska se oli silloin ihan pentu, kun musta tuli tuore metsänomistaja. Koira on kasvanut pikkuhiljaa aikuiseksi ja itekin oppinut paljon erilaisia metsähoidollisia asioita. Omalta metsäasiantuntijalta on vuosien varrella saanut kyllä monta hyvää vinkkiä ja me ollaan esimerkiksi kokeiltu männyn käsin kylvyä ja paljon on tietysti kuusen taimia tullut tilattua ja Kemera-hankkeisiin on tullut paljon kysyttyä apua. Metsähoidon toimenpiteet on nyt ajan tasalla, mutta täytyy kuitenkin muistaa, että sitä on vain yksi lenkki tässä pitkässä metsäomistajien ketjussa. Metsän komein säästöpuu Haapakin on ollut yli 100 vuotta pystyssä ennen kuin minusta tuli tämän metsäomistaja. Jotkut arvot muuttuvat ja toiset säilyvät. Metsäasiantuntijat auttavat pitämään huolta sinunkin metsästäsi.